tämä biisi ei ole koskaan julkaistu, eikä tiedä julkaistaan koskaan missään. Mä itse tykkään tästä biisistä, tämä on mun mielestä kaunis laulu. Tämä on tehty oikeastaan ehkä vähän kuin ristiäislauluksi, miksi pitää jäädä paikkansa. Joo, se tehtiin juurikin näin. Mutta joo, te olette ensimmäinen yleisö, joka pääsee kuulemaan tämän biisin. Tämä on meidän iltalaulu, kyllä. Kiitos, semmoinen pieni maailma.